Jyväskylän Kirittäret otti ensimmäisen kiinnityksen naisten superpesiksen mestaruuteen. Kotijoukkue vei Lapuan Virkiän ulkokenttää avausjaksolla Mira Kolehmaisen 2 kunnarilla. Jyväskylä voitti jakson juoksuin 6-4. Toisella jaksolla 5 edellistä mestaruutta voittanut Lapua taipui juoksuin 1-6. Mestaruuteen myös naisissa tarvitaan 3 voittoa. Joukkueet kohtaavat uudestaan heti huomenna Lapualla. Jyväskylän Kirittäret on puolestaan voiton päässä naisten superpesiksen mestaruudesta. Kirittäret kukisti 5 edellistä mestaruutta voittaneen Lapuan toisessa loppuottelussa 2-1. Kolmas kerta todensana voi hyvinkin pitää paikkansa Jyväskylän Kirittärille. 2 vuotta hopeaa maisteleet ja lapualaisten kantapäätä katseleet Kirittäret laittoivat nimittäin kovaa vastaan Lapuan kotikentällä. Lapua näytti toipuneen eilisestä rökäle-tappiosta ja vei avausjakson 2-1. Täysi kotiyleisö sai viimeistään mehut väärään kurkkuun, kun Kirittäret avasivat juoksuhanat toisen jakson alussa. Kunnareiden erikoisnainen Mira Kolehmainen täräytti läpilyönnin ja vei vieraat juoksun johtoon. 2010 edellisen kerran mestaruutta juhlineiden Kirittärien johto kasvoi peräti 7 juoksuun. Lapualaisten kiri ei riittänyt ja voitto ratkaistiin supervuoroparissa. Vieraiden tiukka ulkopeli teki kuitenkin Lapuan yritykset tyhjiksi. Voitto alkoi todenteolla kimallella jyväskyläläisten mielissä, kun ajolähtöä purkamaan asteli Aino-Kaisa Mantere. Tämä Virpi Hukan tuoma juoksu tuomittiin kuitenkin paloksi. Hetkeä myöhemmin ei tuomareillakaan ollut arvuuteltavaa, kun Mantereen lyönti uppoa keskelle ja Emma Nieminen ehtii kotiin. Jyväskylän Kirittäret voittaa ottelun 2-1. Mestaruus on katkolla lauantaina Jyväskylässä. Millä oikein sytytit joukkueen siinä tauon aikana? No kyllä mä aika suoraan sanoin, että ei mennä enää paskatousussa tuonne kentälle. Nyt pitää olla pelirohkeutta ja sitä olisi. Vielä pitää parantaa. Kirittäret pelaa hyvää peliä, kun ne saa peliä auki. Meidän pitää vaan pitempään pystyä pitämään se oma taso, mutta tänään se ei ihan toista jaksoa jaksanut. Lapuan Virkiä nousi kuilun partalta voittoon naisten superpesiksen finaalisarjan 3. pelissä. Lapua kavensi voitot 1-2, vaikka Jyväskylän Kirittäret oli jo marssimassa mestaruuteen. 2 finaalia, 2 voittoa, 3 mestariksi. Kirittärien paluu kultakantaan oli 1 voitosta kiinni ja alku oli lupaava. Ensimmäisessä jaksossa Marjukka Urpelaisen välilyönti toi Jyväskylälle juoksun ja jaksovoitto 6-1. Enää 1 jaksovoitosta kiinni ja mikä alku. Emma Nieminen lyö läpi, kenttä rullaa, mestaruuden voi jo maistaa. Maisemiin meni ja Kirittäret kurvaili jaksoa 4 juoksun johdossa. Kunnes toisessa vuoroparissa Lapua äityi käsittämättömään nousuun. Se takoi yksittäisiä juoksuja 7 yhteen vuoropariin ja sillä irtosi jaksovoitto 9-6. Me kaivettiin se lapualainen akka, mikä meissä on vähän jäänyt uupumaan näissä viimeisissä peleissä ja nostettiin päätä ja tämmöiseen me pystytään. Nousu takasi vasta pääsyn supervuoropariin. Kirittäret teki vuorollaan 1, oli Virkiän vuoro. Ensimmäinen lyöjä ja Paula Saloranta lyö tyhjään kenttään kunnarin. Syöksyessään 3. hän loukkaa ilmeisesti selkäänsä. Janette Lepistön lyönti heitetään hetkeä myöhemmin harhaan ja muuta Lapua ei tarvitse. Mestaruus on yhä huomenna katkolla Kirittärille, mutta Lapuan nousu kuilun partaalta oli vertaansa vailla. Pitää muistaa vaan pelata loppuun asti ja ei voi luovuttaa ja niin tehtiin taas tänään, mitä puhuttiin tauolla, että ei luovuteta, pelataan vaan loppuun asti, että tulee mitä tulee, mutta sitten vaan niin kuin taistellaan, niin siitä se lähtee. Jyväskylän Kirittäret on voittanut naisten pesäpallon Suomen mestaruuden. Finaalivastustaja Lapua vastasi kuitenkin 4. finaalin avausjuoksusta, kun Emmi Pippola lyönti painui takakentältä läpi ja Pippola itse kiersi kunnarin. Avausjakso Lapualle juoksuin 3-1. Toisella jaksolla Kirittärien Riikka Karppinen löi puolestaan keskeltä läpi ja kenttä rullasi. Vieraat johtivat jo 6-0 ja veivät jakson lopulta 10-1. Ratkaisu siirtyi kotiutuslyöntikisaan, jossa Kirittäret onnistui jokaisella 5 yrityksellä ja Lapua vain 3. SM-kulta Kirittärille lopulta otteluvoitoin 3-1.
ihan huikeeta. Tämä on ollut meidän tavoite jo kauan ja itse henkilökohtaisesti voin sanoa, että 3. kerta toden sana. Siinä en tiedä, kenellä oli ja mitä housussa ensimmäisellä jaksolla, mutta toisella jaksolla sitten saatiin oma hyvä fiilis siihen. Ja tosiaan kotiutuslyöntikisassa heti aloitukseen 5 juoksua, että en tiedä, onko finaalissa ikinä käynyt niin. Jyväskylän Kirittäret juhlii naisten superpesiksen Suomen mestaruutta 6 vuoden tauon jälkeen.